pitkään ollut semmonen fiilis, että haluaisin taas ruveta tekemään YouTube-videoita. Oikeastaan innostus tähän lähti siitä, kun käytiin tuossa eräreissulla kesällä ja kuvattiin siitä pientä videota. Ja sitten hommasin uuden editointisoftan ja huomasin, että sillä on paljon kivempi editoida. Ja siitä oikeastaan tuli semmonen fiilis, että hitsi vielä mä haluaisin editoida enemmänkin juttuja. Ja aikaahan siitä on mennyt jonkun verran eteenpäin tässä jo tietenkin, koska nythän on jo oikeastaan talvi. Ja pienet ajatukset on siitä herännyt, että haluaisin tehdä YouTube-videoita. Ja sitten oikeastaan mietin, että miksi lopetin jossain vaiheessa YouTube-videoiden tekemisen. Ja minkälaisia videoita halusin tehdä. Ja nyt oikeastaan se ajatus päässyt siihen asteeseen, että nyt mä tiedän, mitä mä haluaisin tehdä. Tuossa kotona ollessani, kun tein sen päätöksen, että mä haluan ruveta tekemään YouTube-videoita taas, niin mietin, että mikä mua viimeksi siinä harmitti ja mikä mua tuossa kesällä harmitti siinä videota tehdessä, oli se, että äänen laatu, se miten niin kun puheääntä tallennettiin, niin se oli aivan karmivaa ja sitä oli vähän vaikea editoida, koska se puhe oli tosi niin kun huonosti nauhoitettua, niin otin asiasta selvää vähän enemmän, että mikä olisi hyvä tämmöinen niin kun äänentallennusmahdollisuus, minkälaisia nykyään on, minkä hintaisia, ja sitten sattumalta löysinkin sitten Outletista todella halvalla tämmöisen tuotteen. Käydäänpä noutamassa se postilaatikosta. No niin, nyt on paketti noudettu. Ajellaan johonkin ja availlaan tuo paketti ja katsotaan mitä siellä sisältä löytyy. No niin, katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Nyt selvisi syy, minkä takia se oli niin tosi halpa. Tää on ilmeisesti, tätä on käytetty jossain vaiheessa. Ja ei ole originaalia pakkausta, eli tää on palautettu tälleen tässä pussukassa. Toivottavasti siellä on, tai uskoisin, että siellä on kyllä kaikki kamat sisällä, mutta katsotaan. Itsehän sillä originaalilla pakkauksella, missä tää nyt on valmistajalta tullut, niin tee yhtään mitään, kunhan nää vaan toimii. Ja sain niin halvalla tän, että oon kyllä todella tyytyväinen. Onpas vaikeeta yhdellä kädellä availla. Mäpäs availen ton ja katsotaan sitten mitä siellä on sisällä. Niin, tämmönen hallittu kaato. Sieltähän löytyy. No ei siellä nyt kaikkea ollut sisällä, mitä mä ajattelin, että siellä olisi ollut. Mutta on nämä itse laitteet kuitenkin. Toivottavasti nämä toimii. Siinä olisi pitänyt tulla piuhoja mukana ja sitten nuo tuulisuojat. Mutta kunhan nämä itse laitteet toimii, niin olen tyytyväinen. Nimittäin piuha multa kyllä löytyy minulta. Piuhoja kyllä multa löytyy kotoltakin, että se ei haittaa. Mut joo, eli jos joku ei tiedä mitä nämä on, niin tässä on tässä on Roden tämmöiset mikrofonit. Ja tässä on niin kuin, toinen näistä on lähetin ja toinen on vastaanotin. Eli tää on lähetin, toinen vastaanotin. Ja ne laitetaan sitten kännykkään kiinni. Ja tai kännykkään tai kameraan. Käy molempiin noin. Näissä ei ole itsessään sisäistä tallennustilaa, mutta just se riittää mulle, että pystyy lähettämään ääntä suoraan siihen kameraan, että pystyy vaikka vähän kauempaa kävelemään ja kuvailemaan. Ja ylipäätänsä, että saa sen paremman äänenlaadun, niin se on se, mitä mä kaipailen. Mutta pientä konfausta vaatii ja sitten voitaisiin testata, että miltä se toi kuulostaa. Tää on hyvä sinänsä testinä, että tähän mitä mä nyt oon nauhoittanut, niin on pelkästään niin kuin kännykän äänellä ja sitten
nyt päästään testaamaan, miten se muuttaa sitten tuota ääntä. Jes. Vielä ei ole mikrofoni käytössä, niin kuin kuvasta ehkä näkyy ja ehkä jopa äänestäkin kuuluu. Tajusin, että onhan mulla niitä piuhoja sun muuta, millä sen tohon saisi yhdistettyä. Mutta nehän on tietenkin kotona, joten pieni kokkaus kodin kautta. Sitten testaillaan. No niin, nyt on käyty koukkaamasta kodin kautta ja käyty hakemassa tämmönen USB-C kautta USB-C tommonen piuha. Ja törmättiin seuraavaan ongelmaan, eihän nää tietenkään ladattu, joten nyt täytyy vähän yrittää ladata niitä. Toinen tää niinku receiver, niin, eli vastaanotin, niin se ottaa vähän virtaa näkään puhelimen kautta myös, niin ehkä me selvitään. Päästäisiin edes testaamaan näitä, niin se olisi tosi hyvä. Nyt on tällä hetkellä tää lähetin on nyt latautumassa tosta auton kautta, niin toivottavasti se saa nyt vähän virtaa ja päästäisiin testailemaan. Kiinnostaa kyllä. Pieni pettymys tietenkin, ettei tästä nyt kaikkia piuhoja ja niitä... No piuhat nyt ei niin paljon mietitytä, mutta toi harmittaa, ettei tullut niitä tuulisuojia mukana tossa, koska niitä kyllä tarvitaan tietyissä olosuhteissa. Mutta sitten tässä on tietenkin tämmönen ominaisuus myös, että saa tommosen lavalier mikrofonin laitettu tuohon suoraan kiinni. Niin siihen mulla, tai semmonen multa löytyy, ja siihen sitten mulla löytyy myös tuulisuoja. Niin sitäkin voisi testata kyllä jossain välissä, että miten se toimii, tai toimiiko hyvin. Ainakin näistä mitä kattelin vähän noita muiden mielipiteitä, niin nämä on ollut erittäin hyvät. Ainoa mikä just puuttuu se, että näissä sisäistä tallennustilaa, eli ei voi nauhoittaa vaan ja sitten vaikka editoidessa vaan yhdistää sitten. Mutta hinta oli sen verran halpa, että on erittäin tyytyväinen kyllä ostokseen. Toki ne olisi saanut tulla ne tuulisuojat, niin kuin tuossa jo mainitsin. Nyt kun tässä hetki joudutaan odottelemaan, niin tuli semmoinen asia mieleen, että nyt kun tuossa mainitsin, että Outletista nämäkin on ostettu, niin mä oon vähän semmonen Outlet-haukka. Eli tykkää katsella, mitä Outletista löytyy. Mutta yleensä teen sillä tavalla, että mulla on mielessä joku hankinta, mikä on niinku tulevaisuudessa tulossa. Ja sitten mä seurailen niitä hintoja. Ja sit kun mä löydän mielestäni ihan hyvällä hinnalla, niin sen jälkeen mä käyn katselemaan Outletista tai Outleteista, että mistä löytyisi semmonen niin kuin samanlainen tuote ja löytyisikö vielä halvemmalla. Koska yleensä mun kokemuksella, mitä on tuossa tullut näitä tuotteita Outletin kautta, niin ei niissä ollut mitään vikaa. Että ne on ihan päteviä juttuja. Et ehkä jossain pieni naarmu, mikä nyt ei haittaa yhtään mitään. Ja no näytön ostin sillä tavalla, että siinä oli 1 pikseli mennyt. Mutta sain niinku ihan hirveän paljon halvemmalla sen. Niin ei mua haittaa, jos 1 pikseli on mennyt 4K-näytöstä. Ihan hyvin pystyy käyttämään sitä. Mulla kesti jopa monta kuukautta ennen kuin mä löysin sen pikselin sieltä, mikä on mennyt. Eikä se ole senkään jälkeen häirinnyt. Oiskohan ne ladannut jo? Käydään pikkukävelyllä ja testataan. Nyt on sitten tää mikrofoni kaulassa ja päästiin vihdoin testausvaiheeseen, että miten tämä sitten toimii. Vähän hengästyttää, mennään ylämäkeen tässä näin. Onneksi mulla on tommonen veturi mukana tuolla. Siellä se vetää. Mut joo, tämmöstä ääntä tää nyt tuottaa. Joudun tossa ajamaan ihan kotiin asti ja lataamaan sitten nämä tuon lähettimen ja myös tämän mikrofonin, koska eihän ne tossa kerennyt tai saanut tarpeeksi latausta siitä autosta ja tästä puhelimesta, että piti mennä ihan kotiin asti lataamaan, mutta mikä siinä, editoin sitten videoa jo alkupätkää siellä kotosalla ja nyt päätin lähteä sitten samalla koiraa lenkittämään ja testailemaan tätä
mikrofonia, että miltä se sitten kuulostaa ja kuinka se toimii. Tuossa matkalla tänne niin vähän huolestutti se, että tuossa rupesi tuulemaan sen verran, niin mietin, että mitenköhän toi, nyt kun mulla ei oo sitä tuulisuojaa, että mitenköhän se vaikuttaa. Mutta toisaalta hyvä testi sekin, että pystyy testaamaan sitten, että vaikuttaako se paljon vai ei. Toki tätähän voi laittaa vähän tänne niin kuin takin sisäänkin suojaan. Sitten jos tahtoo tai rupeaa mietityttämään se, että rupeako se nyt rahisemaan sitten tuulesta vai ei. Tällä hetkellä mulla on tämmönen mielenkiintoinen viritys. Mulla on nimittäin tää lähetin tässä hihassa kiinni ja sitten johto tulee tähän kameraan, mutta sitä mä en nyt pysty näyttämään sitä kameraa, koska sillä kuvataan. Käydään tuossa pyörähtää vähän katsomassa maisemia. Tultiin piipahtamaan tänne Korsolammelle. Tää on upea paikka. Tää löytyy sieltä Meikon läheltä. Samalla parkkipaikalle tullaan ja sitten siitä lähdetään vaan vähän eri suuntaan, niin saavutaan sitten tänne Korsolammelle. Täältä löytyy ihan huussi ja sitten toki toi puuvajakin, mitä tuossa äsken jo näytin, niin täällä pystyy ihan vaikka telttailemaan tai viettämään koko päivän, jos tahtoo. Jos on vaan murkinaa mukana, niin mikäs siinä. Koiralla on kova veto päällä tänään. Hän on innoissaan, kun ollaan päästy vähän luontoon. Täältä Korsolammelta löytyy 2 tulipaikkaa ja tää on niistä toinen. Ehkä vähän huonoa kuntoon päässyt, mutta kyllä tässä pystyy makkarat paistelemaan. Mutta itse asiassa vähän paranneltu itse grilliä tossa. No niin, nyt on pienet testit tehty ja olette päässyt kuulemaan vähän tätä ääntä ja minäkin olen päässyt kuuntelemaan tätä ääntä, että minkälaista ääntä tämä tuottaa, koska enhän ole tätä testannut aikaisemmin. Jes, me jäädään tänne hetki vielä ihastelemaan koiran kanssa näitä maisemia ja mä päästän teidät jo katselemaan muita videoita tai sitten voitte lähteä kanssa jonnekin luontoon nauttimaan. Jes, tää video oli tässä. Kiitos, että katsoit. Moro!